Makumatkalle Pöperön mielettömään maailmanhistoriaan. Luennon aiheena tänään Pöperön mieletön maailmanhistoria. Flipannut keittiömestari on hetkeksi himmentänyt keittiön valot ja chitannut alas. Olen filosofisella tuulella, joten kysynkin, miksi maailma on sellainen kuin se on? Miksi yksillä on valta ja porhous, kun toisilla on alati vieraanaan köyhyys, kurmootus ja rospuutto? Vastaukset eivät toden totta ole yksinkertaisia tai mustavalkoisia, mutta yksi merkittävä seikka niitä yhdistää. Safka. Safkan historiahan on yhtä kuin ihmiskunnan kehityksen historia. Eurooppa on saanut maantieteensä vuoksi 10 000 vuoden etumatkan muuhun palloon, mitä tulee ruoan tuotantoon, teknologiaan tai tautien vastustuskykyyn. Niiden avulla se on noussut korkeakulttuuriksi muita nopeammin, ja mitä pidemmälle kulttuuri kehittyy, sitä varmemmin se tallaa alleen yksinkertaisemmat yhteiskuntarakenteet. Maailmanlaajuisesti yhdenmukaistuva ruokakulttuuri on yksi tapa kyykyttää primitiivisemmat yhteisöt osaksi länsimaiden fyrkkaa ja valtaan perustuvaa vuorovaikutusverkostoa. Elikoiden kesytys, niiden käyttäminen safkana tai juhtina, bakteerikannat, kaikki nämä ovat boltseja maanosien välisessä syntymäpaikkalotossa, jossa 7 oikein pelattiin jo valitettavasti kauan aikaa sitten. Kolonialismi jätti läksiäislahjaksi rengeilleen byrokratiaa, korruptiota ja toimimattomat infrastruktuurit. Samalla ryöstettiin luonnonvarat ja vietiin väestöstä vahvimmat orjatyövoimaksi. Tämä taakka painaa edelleen esimerkiksi Afrikan harteilla, kun maanosa yrittää pyristellä samalle viivalle sortajiensa kanssa. Alkuperäiskansojen sortamisesta puheen ollen, meillä on tänään kunnia saada keittiöömme oman maamme alkuperäisasukas. Kaukaa Suomen saamesta, poron pää kainalossaan matkannut Niiles Jouni Aikio. Mitä me Niiles Jouni tänään tehdään? No mehän tehdään semmoista perinteistä poronpääkeittoa. Minä nyljen tuosta nuo kallut pois, poron alaleuat ja kielet on, ja sitten me nasahutaan sen leukulla. Otan tuon nokkaosan pois, molemmat silmät erikseen, ja sitten nämä korvaosa. Ja sitten me kaivan tuolta aivot, jotka me keitän. Tässä voidaan todeta, että poro on pystytty käyttämään ja hyödyntämään kaikilla eri tavoilla ihan aikoja alusta asti. On maidot, lihat, eli ruokapuoli, sitten on työjuhtana, vaatteina, työkaluina, sarvista on ollut tehtyjä luista, työkaluja ja sitten vielä lankaa, suonista ja näin. Niin myös tässä ruokailussa perinteisesti hyödynnetty kaikki osat. Kaikki. Kyllä se saa sanoa, että siitä on hyvin vähän mikä on jäänyt. Se on periutettu talteen ja peräsuolesta tehty makkara. Aivot otettu erikseen, aivokopasta kopsautettu korteksia kivasti siinä puukolla ropsien, ja sitten meillä on siellä silmät omissa munakupeissaan, turpa revitty irti, eli se on sitten tuolla tavallaan, tai oikeastaan turpa, vaan poskilihat ja ikenet. Yyteröidäänpä lapset tähän väliin pätkiksi ja saatte vähän aivojumppaa. Madhugin maailman selitys. Sapuskan historia pähkinänkuoressa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111,
Homo sapiens elää melkein 200 000 vuotta pelkällä riistalla ja kasviksilla. Sitten keksitään viljely ja lypsäminen ja juusto. Ihmisen ruokavalio alkaa muuttua radikaalisti. Tulevat sokeri, makkara, nuudelit, jogurtti, kaljakin luojan kiitos, mausteet, kahvi, tupakka, valkoinen vilja. Lopulta luolamiehen elimistö kohtaa 1900-luvun kamoottavimmat keksinnöt. Einekset, pikaruoka, snacksit, roiskelävät, suojakaasut, geenimanipulaatiot, lisäaineet, liikaa rasvaa ja hiilihydraatteja. Friteeratut Mars-patukat. 2000-luku. Homo sapiens ei enää syö pysyäkseen hengissä ja terveenä, vaan väärennetty ruoka tappaa nauttijansa varmemmin kuin koskaan aikaisemmin. Petteri Punakuono oli poro nimeltään. Ollut ei loiste huono, Petteri menenämpään. Haukuivat toiset illoin, majakaksi pilkaten. Siitäpä saikin silloin joulupukki aattehen. En muista mitä jatkuu. Aattoilta pitkä on, taival valoton. Petteri vois nenässään valon tuoda pimeään. Vielä 1700-luvun keskisessä Euroopassa suurten kotieläinten aivot tarjottiin aina dinnerin kunniavieraalle aterian päätteeksi. Mutta nykyään elikoiden daijuja ei valitettavasti enää pidetä niille kuuluvassa arvossa. Älä avosuu vasaroittaa, Riku repii kiele irti ja laittaa sen poronpää keittoon. Mitäs mausteita meille tulee niin, se on tähän? No tähän... Yksi porkkanapala. Se niistä maustehässäköistä. Eli ennen meidän päivän pääateriaa meillä on pikku aperitiivit, eli ruokahaluherättäjät tässä, eli konttiluut. Tämähän on suurta herkkua. Niin tulee... Se on pelkkää luuta. No ei, mutta täällä sisällähän on sitä jytyainetta. Me emme tarvitse, jotka tätä syömään, ei tarvitse lähteä apteekin sinisiä tablettia rouskuttelemaan. Ala käsittää. Eli kyse on siis vanhasta kunnon, mitä olemme useissakin eri kulttuurisissa kohdanneet, luonnon voimasta. Joo, ja kahdella iskulla. Eli tässä on se todellinen, tämä japanilaisten poronsarvijauho-flippaus on ilmeisesti täyttä ihan hyvä sinänsä täyttä. Humpuukin, mutta kuitenkin ne ostaa. Mutta ne menee kaupaksi, hyvä, niin ostakaa enemmän, mutta tässä, hyvät naiset ja herrat, on konttiluun ydintä, eli sitä aitoa, perinteistä, lappilaista luonnon viagraa. Ja nyt maistetaan. No jumalavita, kun on hyvä. Ja siitä kaivelet sieltä kaikki, mitä sieltä... Aivan taatusti kaivan. Tähän jää koukkuun. Mutu. Musta tuntuu. Mutu. Eli siinä meillä on kuohunut ja kiehunut ja ollut ihan kohta riittävän pitkään tämä porondaiju-keitto. On aika tehdä toinen päivän pääraaka homma, eli aivot. Ja näistä preppiksistä eli misaamisesta sen verran, että puhdellaan ne aivot huolellisesti kylmässä vedessä. Oikeastaan mitään muuta misailua ei tarvita, mutta minkäännäköistä shaiban kikkarettakaan ei saa jäädä siihen pintaan eikä mitään verihyhmää, koska sitä me ei haluta syödä. Me halutaan vain niitä hyviä, pieniä, harmaita aivosoluja. Nyt se lähtee. Alkaa olla kyllä semmoinen homma, että me aletaan kohta syömään. Näin tehdään. Ja juomaan. Ja höperehtimiset sikseen on KSP:n aika. Kumpi meistä, minä vaiko kameran takana oleva Tunna, on vetävä sisuksiinsa poron daijun tai tarkemmin sanottuna sen aivot sekä egut, silmäegut ynnä muut soppa-ainekset. Noniin. Me olemme ohjelman historiassa, tai minä olen syönyt monenlaisia aivoja. Tämä todellakin on ihan selvästi niistä herkullisimmista päästä, joten ainakaan en ole itse kovin pahoillani, jos otan dunkkuni tässä skabassa, mutta kalaa kasvissyöjä ystäväni Tunna sen sijaan. Pian nähdään, onko hissipoika siellä ylimmässä kerroksessa vai ei. Annetaan mennä. Hyvä. Okei. 1, 2, 3! 1, 2, 3! Miten se aina tapahtuu näin? Ja siinä meillä on valmis annos poron aivo
turpa, kieli, silmäsoppaa. Aletaanpas täältä laittamaan. Siinä on öga valmiina. Silmäsuonistoa siinä. Eikö se ollut se todella rasvainen ja hyvä osa? Siinä avosuun kieltä. Ja lopuksi tuolta pohjalta muhisee aivomuhjua, eli muhnua. No, mistä aloitetaan? No, sulla on se silmä siinä niinku otilla. Niin. Silmä on, no eikä siinä sitten auta. On niin kutsuvasti sitä. Silmän ruokaa. Vedetäänkö sitä niinku kokonaisena? Joo, ei se kun sä alat jyrsimään vaan sieltä. Jätä se mustuu aina vaan. Aha, pupilli ei kuulemma pidä koskea. Sudet syövät sinun poroa kaikki. No huhhuh. Olen aterioinut monilla tantereilla, mutta en ole konsanaan maistanut veroistaan silmää. Kippis. Se on kippis. Sitten otetaan vähän kieltä. Tämähän on aivan pehmeetä. Miten me saadaan tuo meidän kameran takana viihtyvä kasvissyöjä tähän poronlihakeitoon? No sehän on tuo, porohan on ainut kasvis, mikä kasvaa tuolla meidän tuntuu pohjoisen oloissa. Niinhän kuulin. Poro on kasvis. Eli poro on siis tätä nykyään kasvis. Pidemmittä puheitta kameraa tänne ja mies syömään aivo, silmä, turpa ja kielisoppoo. Eli kasviskeittoa. Tunnetko tofun? Ei ole minun tuttu. No niin, mitä se ei aivoa? Nyt mä odotan innolla tätä hetkeä. Mitä siellä on? Aivoa. Mitä? Poron aivoa. Ei. No annapa katso. Aivoa. Missä? Siinähän se on heti se pinnalla. Mikä? Tämä. Mikä? Poron aivot. Aivo. Aivot. Ja Aivo. Aivot, millä se ajattelee. Sehän on jäkäläporon aivot ja siellä katsoo se... Eli kasvisaivot. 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 Mahtavaa. Hyvät naiset ja herrat, tunturikasviksen aivot. Just niin. Nyt on ensimmäistä kertaa hyvät aivot. No eikö se oo? Mä sanoin ihan samaa. Mikäs se tää Ja se on se justi se silmän pohja ja suonet, millä se on kiinni. Ne on ne kaikista maukkaammat osat. Täältäkö löytyy kaikista eniten siis vitamiinia? No ilman muuta kaikkihan ne sinne pohjallehan on jäänyt. Porohan kerää lyhyen kesän aikana 200-300 eri kasveja. Vain sen C-vitamiinipitoisen sen osan kasvista syöpii ja se taltioi piittelee talvea varten. Ja niin se on siinä. Ja sitten luuitimen sisälle. Nyt kuulkaas kaikki hipsterit kuulolle. Tässä on superfoodia sen oikeassa merkityksessä. Siitä, anna palaa. No niin, silmäsuonet sisään. Silmä käteen ja katsoo hän. Oho, Mitäs silmänruoka toimii? nyt täytyy sanoa, että on sitkehköä. No on se sitkeäkin, mutta kyllä se kun se hampaathan sulla on vielä kunnossa näkyy. Niin, vaikka kasviksia onkin syönyt 15 No vuotta, on vähän, ei ole niihin terässä Joo, enää. mutta se tulee tunturikasvista syönyt. Siinä se hiijoutuu. No, täytyy sanoa, että tuntee oikein kuinka vitamiinit imeytyy kehoon tästä silmäkappaleista. Rutiinaa kuuluu. Joo. No niin, eli mitä sanot, mikä on loppuarvosana keitolle? Näin niin kuin kasvissyöjän näkökulmasta. Aivan uskomattoman hyvä. Mä tunnen, että oli aivan mielettömän ravitseva. Kiitos todella paljon vierailusta täällä. Kiitos, että sain tulla ja näyttää ihmisille ympäri maailmaa, että mistä löytyy parhaimmat herkut. Loistavaa. Ei sitten kun tropiikkiyöhön. Hei. Kuten äskeinen ateria osoittaa, hyvää safkaa ei sortovaltakaan voi kulttuurista kitkeä. Älkääkä tulko kirkkain silmin hullulle mesulle väittämään, että siirtomaavallan aika olisi ohi. Ei, länsimaat ja meidät on vain vapautettu porsaan reijin isännän vastuusta. Lipannut keittiömestari määrää! Safkallakin on historia. Opit tuntemaan se, ette toistaisi eilispäivän virheitä. Äy.